pikkupojan silmin näen, lapsuuteni Ronttismäen. Kaikki kauniit muistikuvat eteeni taas avautuvat. Kirkkomäen kauniin näen linjat, muistan väen. Näen kaiken, mistä lapset, myöhemmin myös harmaahapset, elämänsä eväät saivat. Kaikki muistojensa laivat ylpeästi rakensivat. Perusrungon, purjeet, kaikki voimiensa mukaan, niitä säästellyt ei kukaan. Näen kaiken elonmaisen, matkaajalle olennaisen. Aikaanko sai unikuva, arkielon näyttämään, mitä mietteissäni näen. Kirkkoaidan, hevoshuomin, pyhäaamen aamun vieraat tuomin, uniraskain silmäluomin. Polle katsoo suuntaan mäen, näkeekö se, mitä näen? Muistojeni Ronttismäen. Kuljen ensimmäistä linjaa ylös nyt, vain ihan hiljaa. Pikkupojan silmin näen, lapsuuteni Ronttismäen. Oletko sinä kirjoittanut? Kyllä. No niin.